No niin, tervetuloa Verstaan podcastin pariin. Alustaan podcast, mutta tässä kohtaa podcast. Ja nyt meillä on mielenkiintoinen vieras. Me ollaan itse asiassa salaisessa paikassa. Mä en saa kertoa, missä me ollaan. Mutta esitteletkö itsesi? Juha Kero, Juhan antiikki- ja design Oyn omistaja ja keräilijä ja antiikkikauppias. Ja me ollaan nyt täällä sun salaisessa lepakkoluolassa. Ja mä kuulin, että tää on ilmeisesti 5% tavarasta. 5% tavarasta on niin kuin esillä, että 95% on laatikoissa ja varastossa. Joo. Tai varastoissa. Jos mä nyt kysyisin sulta, että mä tarvisin tämmöisen ja tämmöisen, niin tietäisikö sä, missä varastossa se on? Todennäköisesti tietäisin. En ole kyllä laatikoita merkannut kaikissa paikoissa, että mitä ne sisältää, mutta muisti on niin hyvä, että jos mä ensimmäisen esineen sieltä otan, niin mä muistan, mitä muita esineitä siellä laatikossa on. Ja se, että jos tämä talon sisällä on 5% kaikista tavaroista, mitä sulla on, niin jos sun pitäisi tehdä niin kuin vakuutusta varten paperit, niin minkä koko sen paperi joutuisi tekemään? Vakuutusta varten on tehty tietenkin omasta kokoelmasta, se on vakuutettu, mutta että mä en osaa sanoa. Iso summa siitä varmaan tulisi. Mutta tässä itse asiassa tästä tekee tosi mielenkiintoista se, että tämähän on sun harrastus, tai ei ole harrastus, mutta sivuduuni. Joo, tämä on niinku, vähän vajaa 5 vuotta on ollut yrittäjänä ja lastensuojelussa 17 vuotta. Mut sulla on kuitenkin keräilyhistoria on vähän pidemmältä. Keräilyhistoria 16-vuotiaana on ensimmäinen figuuri ja se on sellainen kirahvi, arabian kirahvi taistokaasi sen. Ja oliko tämä se, minkä sä itse asiassa vilautit tuossa, että se olisi semmoinen, ei kun se olisi se ylähyllyllä, olisi eri. Joo, se oli se ylähyllyn. Sitten sulla on siitä samasta vielä joku vähän parempikin versi. Siitä samasta on se ensimmäinen kappale, eli se kivitavaran kirahvi, mitä ei ole ainakaan mun tiedossa, että toista olisi niin kuin. Eikä se ole mittaamattoman arvokas? No kai sen siitä rahalla voisi saada, jos se olisi myynnissä, mutta se ei ole myynnissä. Niin, niin. Eli sä oot siis, onko oikea termi antiikkikauppias? Antiikkikauppias, joo. Ja sä oot erikoistunut enimmäkseen mihinkä kaikkeen? Mä oon erikoistunut figuureihin, että mä oon tutkinut figuureita reilu 20 vuotta ja signeerauksia. Ja se on niinku se mun ykkösjuttu. Jos mä nyt lähtisin, kun mä itse pyörin niiden kalusteiden kanssa ja nyt mä sitten ensi yönä herään lakana serpenttiinä kohdan ympärillä ja totean, että perhana, että mähän haluan tuohon bisnekseen mukaan. Tervetuloa. Tämä on intohimo. Niin. Jos on intohimoa, niin kannattaa ryhtyä antiikkikauppiaaksi. Mutta sanotaan, että mun osaaminen lasista on kuitenkin lähes nolla. Että kun sä näyttelit tuossa noita juttuja, niin mä nyökkäilin, että joo, kyllähän tämä näyttää hyvältä. Mä en tunnista niitä juttuja, niin millä mä oppisin tunnistamaan juttuja? Riihimäen lasimuseolla. Se on tosi tarkkaa kerrottu kaikki. Siellä on näyttelyitä. Siellä on tälläkin hetkellä Saara Hopeen ja Kai Frankin näyttely. Sinne katselemaan ja lueskelemaan ja oppimaan, ja siellä on tosi hyvät materiaalit ja kirjoja saa, ja kirjastot on täynnä kirjoja sieltä opiskelemaan. Käytätkö kuinka paljon itse Google-lenssiä? Olisin mä kerran tänä vuonna katsonut yhtä arabian lautasta, että onko se T-kupin lautanen vai ei. Eli sulla perustuu se osaaminen johonkin muualle? Se perustuu siihen mun tietoon, että mitä mä oon itse opiskellut tuota kirjoista, niin se perustuu siihen. Eli sä oot 30 vuotta keräillyt ja sä oot kirjojen kautta lähtenyt siihen? Kirjat ja sitten Kummiseran antiikkiliikkeessä ihan pikkupoikana oli jo opettelemassa siellä antiikin saloja, niin sitä kautta oikeastaan, että siellä 90-luvulla tuli kuitenkin semmoisia esineitä vastaan, mitä tänä päivänä näkee kirjoissa, niin että olen niitä tutkinut ja tunnistanut, niin se on varmaan se suurin asia, minkä takia on tietoa niin paljon nyt.
Eli sulla on periaatteessa semmoista ihan oikeaa, niin kuin aikaisemmin tuossa juteltiinkin, niin sä olet kattonut Love Joy, ja se on parasta, mitä telkkarista on tullut. Love Joy on paras ohjelma, mitä on telkkarista ikinä tullut. Ja niille, ketkä ei ole katsonut Love Joyta, niin Love Joyhan perustuu siihen, että se on vähän semmoinen erikoiskaveri, ja se löytää asioita, ja sillä on semmoinen, se on divi, eli sillä on semmoinen vaisto. Kyllä. Voitko sanoa, että sulla on semmoinen vaisto? Sä meet johonkin paikkaan ja katselet lasiesineitä, niin tuleeko sulle semmoinen, että perhana, toi on muuten oltava joku? No, siis tämä perustuu täysin tietoon ja vaistoon, mutta se tieto on niin se kaikista vahvin, ja on tullut monta kertaakin semmoisia tilanteita, että tuo on niin kuin hyvä esine. Että se on oikeastaan varmaan mun paras kauppanikin semmoinen, että mitä itse asiassa mä en sitä esitteessä ostanut, kun en kehrannut, niin tuo menin semmoiseen vanhemman rouvan luo Helsingissä, ja hän sanoi, että ne on menossa lasinkierrätykseen ne maljakot, mitkä siinä on, niistä yksi oli Kunnelymanin parokki. Ja minkä näköinen se on, pystytkö yhtään kuvaamaan? Se on vihreä, niitä on siis kolmella värillä, mutta vihreä parokki, ja sanoin rouvalle, että tuo on tosi arvokas, vaikka se oli rikkei. Siitä oli pala pois pohjasta, ja sanoin, että voin myydä sen tästä näin suoraan asiakkaalle, että hän tekee tarjouksen siitä, ja te saatte siitä rahat. Ja pyysin 25% korvausta siitä, ja myyntihinta oli 5,000 €. Ja se olisi mennyt lasinkeräykseen. Niin, se olisi mennyt lasinkeräykseen, tai mä olisin saanut sen ilmaiseksi, mutta en kehrannut. Niin. Mutta sä sanoit tuossa taikasanan, että sulla oli sille ostaja. Joo. Ja kaikki, ketkä on katsonut Love Joy-sarjaa, niin sehän tavallaan etsii, että sille sanotaan, että me tarvitaan kaksintaistelupistoolit 1400-luvulta, ja ne pitää olla tämmöiset, niin itsekä sulla voi olla niitä ostajia? Mistä ne on sulla? No tietenkin 16-vuotiaana on ensimmäinen figuuri tullut, ja sitäkin ennen on jo ollut niin kuin tosi paljon kiinnostusta antiikkiin, ja Kummiserän antiikkiliikkeessä ollut niin kuin kaikki vapaa-ajat, niin. Mitä mahdollista, ja sitä kautta tietenkin opin tuntemaan ihmisiä, ja vuorovaikutustaidot on aina ollut hyvät, niin olen sitä kautta sitten saanut tuo kontakteja ennen kauppiasuraa, että nyt sitten kauppiaana on pystynyt niitä kontakteja käyttämään. Että. Onko sulla siis sillain kuitella, että sä meet tuohon johonkin vaikka yksityiselle, mikä pyytää sut käymään, ja sä katot niitä lasiesineitä, niin onko sulla sillain, että sä katot niitä, ja sitten katot, tuossa on tuommoinen sininen töttörö, niin tämähän voisi mennä itse asiassa tolle. On niitäkin, että siis tilauslistat kauppiaalla on tietenkin. Ja sulla on tilauslista? Joo, kyllä. Okay. Niin tilauslistat on, ja niiden mukaan sitten tietenkin yritetään ostaa mutta että jos ostaisi pelkästään tilauslistan perusteella, niin ei siinä olisi niin kuin sillain mitään järkeä, että tietenkin yritetään ostaa semmoisia tuotteita, mitkä menee, että mulla on niin kuin kerroin, niin 5% tavaroista on tässä, ja 95% on varastoissa, ja varastoissa on niin paljon tavaraa, että niitä ei niin kuin löy niin sanotusti pääse kaikkia edes katsomaan, niin varastoon ei kannata ostaa tavaraa, että sen verran itselläkin on tuo osto niin sanottu ostovimma muuttunut, että varastoon ei kannata ostaa tavaraa, vaan semmoista tavaraa, minkä tietää, että saa menemään eteenpäin. Mä en ole siis tiennyt, mä olen, että se on pelkästään Laatson juttu, tää tämmöinen, että tilauksesta etsitään jotain. Joo. Niin mitä sun tilauslistalla, heitä joku esimerkki, mikä siellä voisi olla? Kuka sen tilauksen sinne tekee, ja mikä se esine voisi olla? Onko se yksityinen lasinkeräilijä, onko se toinen kauppias? No sekä että, mutta sanotaan, että tällä hetkellä niin Arabian isompia figuureita menisi heti, mutta mä oon sanonut, että kun mä löydän tuplakappaleen niihin, mitä mulla itsellä on, niin sitten mä voin niitä harkita, mutta että
oivat, oikan, linnut, pöllöt, semmosia menee. Ja joo. Ne on varmaan niin kuin nuo toikan esineet muutenkin on tänä päivänä niin kuin tosi meneviä, paitsi tavalliset. Joo. Eli nyt jos mä laittaisin sulle tilauksen, että mä tarvisin tämmöisen linnun, niin alatko tekemään aktiivisesti sen eteen jotain vai kyseletkö sä, mistä semmoisia voisi saada? Kun kaikki me muistetaan Lovejoyn se, että se kysyy, että kellä se on. Joo. Kyllä mä käyn ne tutut kauppiaat läpi, jonka kanssa mä teen yhteistyötä, että sattuuko heillä olemaan varasto sitä. Joo. Ja sitten muutamalle semmoiselle, joka ostelee tuo maaseudun huutokaupoista tavaraa, niin laita heille viestiä, että jos näkyy, niin. Minkälaisia juttuja sä itse ostat? Niin kuin mistä sä ostat sun tavarat? Mistä sä sanoit, että sä et kirpputoria kierrä? Mä en ehdi hirveästi kirpputoria kiertää, että olisinko tänä vuonna 2 kertaa käynyt kirpputorilla senkin työaikana, että nyt kun tämä julkaistaan, niin työnantaja repii peliverkkareitansa, mutta huutokaupoista, joistakin huutokaupoista tulee ostettua tavaraa, mutta pääasiassa mä ostan tuolta Kehä Kolmosen sisäpuolelta. Että. Eli sä et kierrä niin kuin maalaishuutokauppoja, vaan onko se nettihuutokauppoja vai minkälaisia? Joitakin nettihuutokauppoja seuraan, mutta suurimmaksi osaksi nettihuutokaupoista on, että niissä näytöissä täytyisi ehtiä käymään. Hmm. Toiselle virheetön ei ole toiselle virheetön. Niin, niin. Mitä sä oot muuten ylipäätään mieltä nyt, kun huutokaupat on siirtynyt nettiin? No, helpottaako vai puuttuuko siitä fiilis? No ei siitä oikeastaan niin kuin fiilis puutu, mutta että jos huutokauppakamarit kertois niin kuin oikeasti niissä luettelois, että onko niissä naarmuja, virheitä, niin, niin. Ja niin poispäin, niin sehän olisi tosi helppoa. Mutta esimerkiksi niistä huutokauppakamareista, mistä mä huuran, niin mulla on matkaa niihin tosi paljon, niin mä en niin kuin huvin vuoksi en pysty ajamaan sinne kattoo sitä näyttöä. Että sit mun täytyy niin kuin luottaa siihen, että kun ne myy jotakin, että se on niin kuin ehjä. Niin, niin. Sitten jos puhutaan rahasta, koska sanotaan, että kaikillahan ehkä harrastaa vintagea tai antiikkia, niin jossain kohtaa tulee se, että sama niin kuin ruoanlaitteelle, että jos ihanaa, että mulla olisi oma bistro, niin kaikille herää se, että voi ihanaa, kun mulla olisi oma vintagekauppa tai antiikkikauppa. Niin mitenkä sä myyt ja missä sä myyt? Sä teet sen eri tavalla kuin muut, tai ainakin suurin osa. No joo, tuo Instagramiin mä julkaisen joistain esineistä. Se on vähän sattumanvarasta, millä fiiliksellä itse on, niin sen mukaan mä sitten julkaisen Instagramiin kuvia, ja Instagramista menee suora yhteys Facebookiin, mutta mulla on niinku suorat asiakkaat suurimmalle osalle esineistä, että Mitenkä se suora asiakas, niin tarkoittaako se sitä, että ne on sitä tilauskirjasta? Ne on tilauskirjasta, joo, että niin. Että se on niinku. Mutta messut on sitten tietenkin se ollut niinku mulla se ykkösjuttu, että sinne saa sitten esille tosi paljon tavaraa aina kerrallaan, että niin sieltä on niinku se on, että messupaikalla itse myydään niinku osa, ja osa menee sitten niinku kuvien perusteella Instagramin kautta ja osa Facebookin kautta. Että Miten sä sanoisit, jos pitäisi laittaa suhde, että paljonko sun liikevaihdosta on messujen kautta, paljonko Instagramista ja paljonko suoriin? Messut, jos otetaan vaikka viime vuosi, niin messut 50%, Instagram 25 ja suorat 25. Mä itse asiassa katsoin tuossa, kun mä lähdin, niin sä laitoit tänään sinne yhden kuvan. Joo. Oliko Aino Aalo joku? Aino Aalo Voirasia. Joo. Niin kun sä laitoit sen sinne, niin koska se on myyty? Onko se semmoisia, että ihmiset kärkkyy sieltä, tiedätkö, niin kuin torista niitä asioita, vai onko se semmoinen, että se viikon päästä joku palaa, vai seuraako ihmiset sitä ahkerasti, että mitähän sieltä tulee? No kyllä sitä seurataan, ja mulla on ollut tavoite, että
kerran viikossa mä kuvaan sinne jotakin. Joo. Ja tota, jos en mä kuvaa, niin muutamat asiakkaat laittaa viestiä, että on kaikki hyvin, kun ei tule kuvia. Joo. Niin tota, ainoa on Voiras ja huippukeräilijällähän se on tietenkin jo ollut. Hinnat on vähän noussut, eikä ihan vähäkään. Tota, se voi olla siellä kuukaudenkin myynnissä. Joo. Ja oliko näin, että sulla ei ole niissä hintoja? Mä tein sellaisen päätöksen, kun siitä, tota, moni siitä sanoi, että haluaisi niin kuin hinnat näkyviin, niin nyt mä oon alkanut sitten laittaa mun kaikissa esine. Se tulee jo kaikki esineet, mitkä mä kuvaan sinne, niin kaikkiin tulee hinta näkyviin. Joo, mä muistan, että jossain kohtaa mä katsoin jotain, niissä ei ollut hintaa. Joo. Mä etsin varmaan työllistään suokin myös aika paljon sitten ne kyselyt. No se on tietenkin, mutta sitten tässä on semmoinen, että tota, Suomessa on antiikkikauppiaita noin, mitä mä sanoisin, 1000-2000. Joo. Suomessa on myös epävirallisia kauppiaita. Ja tota, se, miksi mä en ole laittanut sitä hintaa näkyviin, niin mä oon tota, miettinyt, että, tota, että kauppiaathan tietää hinnat aika tarkkaan kaikki. Epäviralliset kauppiaat ei välttämättä tiedä, niin miksi minä auttaisin epävirallista niin kauppiasta? Ah, niin joo, totta. Tuo on muuten hyvä pointti. Eli Suomessa, mitä sä heität paljon, kun Suomessa on epävirallisia, mitkä ei maksa veroja antiikkikauppiaita? En mä uskalla sanoa ääneen 150 000. Että se on kuitenkin jonkinmoinen määrä sekin. Mä itse asiassa ensimmäisen kerran törmäsin suhun. Se oli joku lehtijuttu, missä oli just niinku messuista, ja siinä mainittiin, että sä oot niinku ahkera kiertäjä messuilla. Niin monetko messut kiersit? Viime vuonna olisiko ollut 21. Tänä vuonna 9 tai 10. Minkä takia sä vähensit? Oliko vaan aikapula? No se on... Ei ole niin kuin vapaa-ajan ongelmia mulla, kun mä teen päätyönä lastensuojeluun ja sitten vapaa-ajat mä vietän antiikin parissa. Niin mä ajattelin, että joskus haluaisi pitää jonkun pienen vapaankin, niin pudotin messuja pois sitten. Joo. Missä päin nämä, sanotaan, varmasti ympäri Suomea on messuja, on. Mutta sillä lailla, että kun sä katsot, sulle tulee luettelo messuista, niin mitkä on ne semmoiset, että tonne mä menen ainakin? No Helsinki on tietenkin aina ollut niin kuin ykköspaikka. Fiskars, itse asiassa Fiskars on se mun ykkösmessut, että tota, ne on kesällä. Siinä on niin kuin, se pelkä miljöö on semmoinen, mikä on niin kuin näkemisen arvoinen. Se on hieno, kyllä. Joo. Ja kesällä varsinkin. Et talvella, en mä tiedä, mitä mä siellä kattelisin talvella. Niin se, kaikki paikat on Suomessa vähän synkkiä talvella. Joo. Et mä aloitin Fiskarsista sillä lailla, että mä olin siinä torilla myymässä. Okay. Ja tota, nyt sitten viime vuonna olin ensimmäistä kertaa niin kuin sisällä. Vai toista kertaa. En muista, anteeksi. Jompikumpi, mutta nyt on niin kuin siellä sisällä. Ja tota, se on niin kuin, se on ykköstapahtuma. Kuinka paljon sä tuommoiseen messuun, niin paljon sä viet sinne tavaraa? Miten sä valkkaat ne tavarat? Että mitkä on? No... Se on tietenkin aikakysymys, eli tota, jos mulla on aikaa sitä rakentaa sitä messua, niin tota, mä otan sinne 3-40 banaanilaatikollista tavaraa. Okei. Eikö se paljon siitä? Messullahan olisi niin muutama pöytä. Se Fiskarsin osasto oli mulla niin, se on niin iso, että tota, mä saan sinne viime vuonna, kun tyhjen sinne, niin 36 banaanilaatikollista meni ja 14 oli pöydän alla. Otin 50 laatikkoa mukaan. Ja, okei. Ja tota. Mitkä sun mielestä muuten, nyt kun ihmiset kerää kaikki eri asioita, ja sulla on myös nuo oma figuurit, niin me katseltiin, tehdään sitä YouTube-puolella vielä erikseen pätkä, mutta sä sanoit, että tuossa voi olla niinku yli parillakymmenellä tonnilla figuureita. Niin, miksi ne on niin helvetin kalliita? No, kenenkä tekemiä ne on ja kuinka vanhoja ne on? Arabian tekemiä. Mulla oikeastaan olisi vitriineissä onko Arabian tekemiä. On siellä nyt Kaarinahon pöllöjäkin, mutta, tota, et,
Mutta tota, ne on niinku 50-lukua, toiset on sieltä niinku 1900-luvun alustakin figuureita, ja, mutta tota, et mulla on niinku, mun keräily on niinku arabian eläinfiguurit. Ja tota, miksi ne on niin kalliita? Onko niitä niin vähän vai? No, no tossa siinä sivupöydällä niin siinä on paljon uniikkeja. Että tota. Onko se jotain niinku, tämmöisiä harjoitusversioita vai? Ei niitä voi oikeastaan harjoitusversioiksi sanoa, ne on vaan yksittäisiä kokeiluja. Tietenkin uniikki nyt, onko se 8 vai 9 alle sen, niin sitten voi lasketaan niin uniikin piiriin. Että tota. Esimerkiksi ostin viime lauantaina Sakari Vapaavuoren linnun ja siellä on signeeraus 2/8, eli Vapaavuori on yksi esimerkki, joka teki tosi pieniä sarjoja. Että tota. No miksi tämä, että sä ostit viime viikonloppuna linnun, niin ilman mitään nimiä tai mitään muitakaan, niin mitenkä se tapahtui? Soittiko sulla joku, että mulla on täällä kuule lintu vai löysitkö sä linnun jostain vai mitenkä tämmöinen prosessi ylipäätään menee? Sä löydät just tämmöisen. Hän laittoi kuvi, hän tietää, että mä kerään noita arabian eläinfiguureita. Ja tota, hän laittoi mulle kuvat siitä ja tota, laittoi kylläkin aluksi, että se ei ole myynnissä. Okei. Okay. Mutta tota, tarjous oli ilmeisesti sen verran hyvä, että, tota, että se oli sittenkin myynnissä. Niin, niin. Joo. Mites kun sä löydät itse noita niin tota, juttuja, mitä sulta puuttuu, niin häipyykö siinä kohtaa tämmöinen kauppiaan näkemys ja tulee keräilijän näkemys, että se on pakko saada? No se on varmaan se suuri haaste, että, tota, että mä ostan sekä keräilijänä että kauppiaana. Niin, niin. Ja tota, silloin kun mä ostan keräilijänä, niin jos se tulee omaan hyllyyn, niin sanotusti pettää tota, kaikki mahdolliset logiikat, että tota, niin, niin. Jos mä sen haluan. Ja tota, sitten herää vähän enemmän töitä taas. Että, tota. Saa sen maksettua. Joo, syödään kaurapuuroa ja niin, niin poispäin. Sitten sä sanoit, että voidaan puhua raha-asioista. Niin jos en väärin, mä aina semmoinen, kun mä itse yrittäjä, niin mä aina katon yritysten tietoja ja mä seuraan tosi tarkkaan kaikkia. Ja korjaa mua, jos on väärässä, mutta mä niin tota, kattelin siis ylipäätään pienten antiikkiliikkeen liikevaihtoja, niin siellä on 50-100 000 niin kivijalkaliikkeitä ja ei ole hirveän voitollisia. Mm-hmm. Että se kivijalka ei ole kauhean, niin kuin, no siis varmasti on niin kuin yksittäisiä hyviä, mutta mä katsoin nyt muutamia ylipäätään, niin siellä ei ollut kauhean isoja liikevaihtoja, kauhean isoja liikevoittoja. Sitten mä katsoin sun noita tietoja, niin oliko viime vuonna yli 100 000? Varmaan niillä paikkeilla, joo. Ja voitollinen vuosi? Joo, mulla on siis ollut. Mä näin 3 viime vuotta, kun oli voitollisia. Joo. Sitä siis mä en katsonut sen tarkemmin, joo. Siinä näytti vaan 3 vuotta. Joo. Ja siis tää tapahtuu sivutyönä. Mm. Ja Instagramin ja messujen kautta. Joo. Ja suorien asiakkaiden. Kyllä. Kuvitellaan, että mä niin tota, tulisin tähän sulle Love Turn oppipojaksi ja tota, totean, että mulla on 5 vuoden päästä. Mä oon samassa tilanteessa kuin sä. Mm. Niin mitä sä sanoisit muuta mulle kuin, että älä tuu tai lopeta? Mitenkä sä, niin kuin, mitä mun pitäisi tehdä, jos mä haluaisin alkaa tekemään antiikkibisnestä? Alkaa lukea kirjoja. Kirjat. Kirjat, kirjastoa ja kaikki mahdolliset antiikkikirjat, mitä löydät, ja lasi ja posliini, vanha venäläinen ja vanha saksalainen posliini. Kaikki kirjat pitää käydä läpi ja opetella leimat ja tota, olla niin kuin intohimo siihen hommaan. Niin tervetuloa kauppiaksi. Mutta sanotaanko, että jos ylipäätään, kun me aletaan tämmöisille unelmille aina aikatauluja, niin jos mä laittaisin itselleen unelmaa, että mulla on 5 vuoden päästä antiikki samanlainen bisnes kuin sulla, niin onnistuisiko se 5 vuodessa? Se riippuu oikeastaan siitä, että mitä sulla on varastos nyt. Mm. Että, tota, että jos sä lähdet niin kuin täysin tyhjästä, niin 5 vuotta voi olla aika nopea sykli siihen. Että tota, mieluummin 5-10 vuotta. Silloin kun niin sanoo. Sulla pitää olla niin kuin alkuun jotain, että mäkin olen tehnyt alkosijoituksen tähän omaan yritykseen, niin se ei ollut päätä huimaava, mutta tota, hei, kerro muuten, miten sä aloitit tämän sun bisneksen? Mulla oli semmosia asioita
itsellä, mitkä mä olisin halunnut myydä eteenpäin, mutta että sit mulla oli tämä yritys ollut jo mielessä 10 vuotta, että mä perustan sen yrityksen ja sitten kirjanpitäjän kanssa kysyin, että onko mun mahdollisuus alkusijoitukseen niin kuin antaa, tai ei antaa, vaan myydä yritykselle tietyllä summalla tavaraa ja että mä en ole niin kuin tyhjän päällä. Ja se sanoi, että se kuulostaa tosi hyvältä, että eli mä oon niin kuin sijoittanut tavaraa yritykseen, mikä on niin kuin yritykselle sopivalla hinnalla tullut sisälle ja sitten vähän rahaa siihen päälle, niin sillä mä oon yritykseni alkanut, mutta että mulla oli silloin jo isot varastot niin kuin valmiina. Keräilijän mielessä. Niin, keräilijän mielessä, mikä sitten laajeni jossakin kohtaa hieman niin kuin isommaksi, eli ostin jo silloin semmoista tavaraa, mitä mä tiesin, että ne menisi heti kaupaksi, mutta mä en halunnut tehdä sitä niin kuin yksityishenkilönä, vaan mä säästin niitä vaan niin kuin yritykselle koko ajan. Tuleeko mieleen, mikä on kallein yksittäinen ostoksessa tai kalleimpien joukossa? Semmoinen, että kun sä oot joko myynyt se eteenpäin tai ostanut sen jo siinä kohtaa ja hirvittänyt, mutta sä oot kuitenkin ajatellut, että on ehkä hyvä kauppa. Taisto Kaasisen kissafiguuri. En ole nähnyt toista. Voi olla, että on toinenkin olemassa. Mutta se on mun varmaan niinku... Ja Kai Frankin Kremlin kellot. Et ne on varmaan mulla ne kalliimmat. Minkälaisen hintaluokassa ne menee? Kremlin kelloista taisin 3000 maksaa. Ja kissa vähän vajaa sen. Osaatko arvioida, että miksi noi figuurit on niin kalliita? Sanotaan näin päin, että jos me oltaisiin nyt 80-luvulla ja mä olisin halunnut tuommoisen kissafiguurin, niin paljonko mä olisin silloin maksanut siitä versus nykyään? Onko se niinku jotenkin pompannut vai onko se aina ollut niinku spektaakkeleita vai onko se jotenkin niinku muuttunut tai elänyt? Ei, kyllähän hinnat on niinku noussut tosi kovasti niinku viimeisen. No, lama oli 90-luvulla, että sitä ennen oli esimerkiksi taulut oli ihan siis tosi kalliita. Ja nykyään ne taulut, mitkä oli silloin kalliita, niin on nyt niin kuin tosi halpoja. Niin hinnat elää jatkuvasti, että figuureita olisi voinut saada edullisemmin silloin, mitä ne on nyt tänä päivänä. Onko nyt, mikä on sun mielestä tällä hetkellä niin kuin myyvin tuote tai tämmöinen hitti, onko ne figuurit, onko se lasi? Mikä on tällä hetkellä sun mielestä semmoinen, niin kuin, missä on arvot korkealla? Kyllähän Suomi Design varmaan on se, missä on niin kuin tynelivalaisimet esimerkiksi. Niin mä en itse seuraa valaisimia hirveästi. Mä en osaa sanoa, mikä on minkäkin hintainen. Mutta että tämä arvaus. Tynelivalaisimet on 1000 ja 250 000 euron välissä. Joo. Ehkä. Joo, siis kyllä aika pitkälle siihen meni. Joo. Mutta onko nyt niinku figuurit vai lasi? No tietenkin mun täytyy sanoa, että figuurit tietenkin. Mutta niin. Kyllä tuo Suomi-lasi on, niinku, se on aina huudos. Että. Joo. Ja tietenkin kaikkeen keräilyyn liittyy se, että mitä meidän Suomen ulkopuoliset ihmiset, eli mitä he haluaa. Eli Suomi Designia kerätään ympäri maailmaa. Myyksähän ulkomaille? Joskus. Sanotaan, että sulla on tässä 100 kippo, niin sä myyt sen Suomeen 150, paljon sä myyt sen ulkomaille? Samalla hinnalla. Siis mulla on ihan samat hinnat kaikille. Niin, mutta mä ajattelin, että onko siellä niinku kovemmat hinnat Suomi-jutuille, vai onko ne about samaa tasoa lasissa? Kyllä, huomattavasti kovemmat. Eli sä voisit periaatteessa laittaa läskiä päälle siihen lisää. Joo, kyllä. Joo. Mutta että mulla on ihan se periaate, että mun kateprosentin voi kaikki laskea tuolta netistä, niin olisiko se joku 35% paikkeilla, niin mulla on sen verran isot nuo varastot, että tavaran on tarkoitus kiertää, että se on huomattavasti parempi mulle, että mä saan sen tavaran myytyä, kun se, että tavara seisoo varastossa.
tällä hetkellä mulla kyllä seisoo se tavara siellä varastossa, että tota, kun ei ehdi varastoon käymään, mutta tota, kyllähän niin kuin Suomen, jos suomalaiset pelkästään kerää jotakin esineistöä, niin se, ne hinnat on tosi maltilliset. Jos siihen tulee mukaan ulkolaiset keräilijät, niin se hinta ei ole maltillinen. Mitä ulkomailta kysytään eniten Suomesta? Mitä lasia vai figuureja vai? No, tai joku tietty lasi, mitä kerätään? Tai... Ainoa Aalto on tosi kerättyä. Oiva Toikka on tosi kerättyä. Frankki on kerättyä. Mihinkä päin ne menee? Keski-Eurooppaan vai? Jostain mä luulen, että muumit menee Japaniin, mutta mihinkä menee Kai Frankit ja Ainoa Aalot? No kyllä Aasia on, on, Aasiassa on tosi paljon ihmisiä, jotka tykkää Suomi-designista. Ja tota... Oletko sä ikinä ajatellut sitten vieväsi tota niin kuin sinne kansainväliseen suuntaan? Miten eli... niin kuin määrätietoisemmin, että myisit enemmän ulkomaille? Mä en ihan tarkkaan tiedä, että Helsingissä on niitä muutama sellaisia, mitkä myy kalusteita. Mikä se on? Hadidi? Sadi Haddadin. Niin. Joo. Niin, eikö he ole käytännössä vähän semmoinen kuin kansainvälinen? Ainakin englanniksi on monet jutut, että myy ulkomaille. Varmasti, joo. Helsingissä on vähän kovemmat kulukkoon. Niin, se tietysti. Täällä jossain. Pakoluolassa niin. Salaisessa lepakoluolassa. Joo. Mutta onko sä ikinä ajatellut, että kun sä pyörität tuossa tota jotain Ainoa Aallon juttua, että pitäisikö tämä kuitenkin piiskatti laittaa johonkin ulkomaiseen myyntiin? Tästä tulee varmaan se mun heikkous kauppiaana, että mä myyn sen ennemmin suomalaiselle, jotta se pysyy Suomessa, kuin se, että mä myyn sen ulkomaille. Ja niin, sitä ei ikinä enää näy Suomessa. Niin, niin. Ja sitten kun tuossa aikaisemmin oli siitä Lovejoysta, niin Lovejoyhan perustui siihen, että sille soitettiin ja se etsi ja sitten se laittoi nuuskijat menemään ja se oli Tinker Deal, joka sitten etti niitä ja sitten se kiersi kaikki kaupat. Niin mitenkä, onko Suomessa nuuskijoita, onko sulla nuuskijoita tai onko sulla tämmöistä, mitenkä tämä verkosto täällä ylipäätään toimii? Se jossain kohtaa sanoit ennen tätä, että ilman, että sä oot niin kuin yhteistyössä kaikkien kanssa, niin tota, ei ehkä onnistuisi. No siis kyllä mulle ne on niin kuin etsijöitä ja ne kauppiaat, joiden kanssa mä teen yhteistyötä, niin he vinkittää ja kyllä jos ei tällä alalla tee yhteistyötä toisten kanssa, niin voi laittaa ihan rauhassa lapun luukulle. Että. Kuinka paljon sä niin kuin yksityiset versus tuommoiset muut kauppiaat tämä myynti menee? Osaanko yhtään arvioida? Olisiko 80% yksityisille ja 20% kauppiaille? Ja teillä on sitten niin kuin kauppiaiden kesken, niin hinnat on aina edullisemmat, kun kaikkien pitää saada jotain päälle. Niin, siis mulla on aina ollut se periaate, että kun mä saan tietyn prosentin siitä tavarasta päältä, niin sen seuraavan, jos hän on, seuraavankin kuuluu saada siitä niin kuin itsellensä jotakin. Että ja ei se ole niin kuin multa mitenkään pois, että toinen kauppias saa sen myytyä kovemmalla hinnalla eteenpäin. Että se on vaan positiivista. Miten se muuten menee, jos otetaan vielä kertaa tuolta Lovejoyn kautta, niin sinähän menee sillä lailla, että Lovejoy myy niitä kamoja ja sitten siinä on Tinker Deal, joka ottaa sitten viinana sen välityspalkkionsa. Kyllä. Niin, jos sulle vinkkaa joku jotain, niin hyötyykö se vinkkaa ja sitten jollakin vai jääkö se vaan kiitollisuuden velkaa ja sä kuittaat sen seuraavalla kerralla? Kyllä mulla on tapana antaa joku pieni bonari sitten vinkkaajalle. Eli periaatteessa kuitenkin, että jos mä olisin intohimoinen lasiharrastaja ja mä löytäisin sulle jotain uniikkeja juttuja ja mä vinkkaisin, niin sitä voisi olla sieltä, että hei, tuossa on joku kiitos tai palvelu kyllä, sitten. Niin, kyllä. Niin. Että siinä on tavallaan joo. Se on sitä vastavuoroisuutta, että ilman muuta sitä pitää olla, että ei tämä homma toimi, jos ei ole semmoista. Että... Eli käytännössä Lovejoy on aika pitkälle kuitenkin, siinä on totuus. Siinä on ihan juu totuutta ja Lovejoy hänellä oli sellainen superaisti. Onko sulla se? Joo. Joo. Tuleeko se semmoisena, että sanotaan, että vaikka sä tiedät niin kuin pirusti asioista, mutta tuleeko joskus semmoinen, että
En tiedä yhtään, mikä toi on, mutta se on pakko olla joku. Tulee ja... Miten se sitten? No siihen on tietenkin sitten, se on se verkosto muiden kauppiaiden kanssa, että mä en ymmärrä valaisimista mitään ja taulut on ihan hebreaa ja vanha hopea on niin kuin suhina kuuluu vaan, kun näkee jonkun kipon, niin joo, kyllä mä leimat osaan katsoa. Niin. Mutta niihin mulla on sitten auttavat kädet ja he taas kysyy multa sitten figuureista ja se pelaa niin kuin molempiin suuntiin. Se on avointa ja rehellistä molempiin suuntiin. Kuulostaa hyvältä. Mä luulen, että me jatketaan YouTuben puolella, että me näytetään pikkasen herkkuja ja opetetaan tämä podcast tähän. Joo. Lepakkoluolaan ja edelleenkään, niin tätä sijaintia ei saa kukaan tietää. Ja sä sanoit luottavaisesti, että 1000 tänne pääsee, niin joo. Kiitoksia paljon, että mä pääsin käymään. Kiitos.